21. päivä. Meillä taitaa olla 3. Tuolla on 2. Ja täällä on 1. Ja täytyy nyt kostuttaa näitä munia joka välissä. Tuolta on tulossa. Ja tuolta on tulossa. Tiput on syntyneet. Mä oon täällä asennellut tänne meidän eteiseen, missä on näitä työvaatteita. Mä oon asennellut tänne tipulaa. Elikkä täällä on lämpölamppu. Siellä on 2 juomavaihtoehtoa. Ja täytyy tuoda ruokaa kohta ja sitten käydään katsomassa tipuja. Katsotaan, että mikä on sopiva korkeus tuolle lampulle. Ja tuolla... En mä saa sitä, se on tuolla alla. Toi yksi on ihan just äsken kuoriutunut. Ja toi on just kuoriutumassa. Sanot. No niin, nyt viedään nää tonne alakertaan. Tule Tilo. Meidän paimenkoira. Noin. Siellä aika lämmintä. Pienestä lähtee elämä. Niin, vahditsä niitä? Toi syntyi viime yönä, toi keltainen. Ja noin muut on syntynyt tänään. Muutama tuntia myöhemmin. Take the food. En ole koskaan syönyt. Take the food. Syö. No sinä otit tämä. Kato se melkein ottaa. Se otti. Otit tämä. Kaikki vaan synnymme. Nyt tuli emokana antamaan meidän ruokaa. Mä pidän tässä kättä. Ne luulee sulla emokana. Eikö se vielä? Oh, se sai! Eikö se vielä? Noin! Ei, take this! Apple. Kuitenkin se oli kaksi. Tähän pistäisi jotain italialaista musiikkia. Italialaista musiikkia.
Njam, njam, ota. Kato, toi yks varasti yhden. Kato, kato. Ei, man. Se yrittää niellä. Take food. Kun se nielee, se jäi sen kurkkuun. Se on silleen, ouch. Iso pala. Take this. Take food. Vai, tuli nukkumatti. Tää on nukkumatti, kun sillä on silmät kiinni koko ajan. Yksi sai ton yhden ja se menee piiloon. Äiti, tää on meidän nukkumatti, sillä on silmät kiinni koko ajan. Se on varmaan yksi niistä pienimmistä. Tää noin mustat on viimeiseksi. Kolme mustaa on viimeiseksi. Ei kun toi. Ja toi, ne syntyi. Ei kun tämä. Se oli tämä, joka syntyi viimeiseksi. Silloin vähän vielä tällaista. On ne kevyitä. Nämä mustat on ihan sika tommosia. Pistä nyt se lautanen sinne, kun niillä on hirveä nälkä ja ne taistelee. Se jäi se alle. Se jäi se. Noniin, nyt on lautanen. Ei! Ei tuu pois sinä suon päältä. Ei me voida sille mitään, että ne menee siihen. Kun mä otin sen pois sitä, niin se vaan meni takaa. Nam. Onks toi vihreä niitten kakkaa? Joo. Ei ne mitään muuta kata. Noi su... Sen jalo se palasi. Siellä on sellaisia tolkukirja palaa. Toi. No ei ihme, että on vähän silleen out. Se vaan mielas. Toi jolloin. Eikö se oli tämä? Jolloin nyt palas oli. Niin se vaan otti se. Se olisi ihan kokona. Mikä näissä tulee olemaan kukko? En tiedä. Toi yksi on ihan hurjan värinen. Tämä. Niin. Näyttää kotkalta. Tää. Sitten kun mä yksi nukaati, katon. Niin mä sanoin, se on nukkumatti. Se vaan nukkuu koko ajan ja sitä kiusataan. No, kaikki ei välttämättä selviä näistä, vaikka mitä aloittas. Tuolla oli pala suussa, että toivottavasti. Musta kana seisoo ruuhien päällä. Tää on vanhin. Niin on, ja sen kyllä huomaa. No yhdet meni tuonne nurkkaan, se nyt on maha. Kato! Toi nukkuu! No niin, mutta se on vauva. Se on vauvoja. Se on nukkumatti. Sanoi. Kato näitä muita, ne vaan liikkuu. Ja... Mutta toiset on, kato, päivän vanhempia kuin toiset. Se menee silleen. Putsata sitä lautasta kans vähän. Noni, se otti. Toi. Toi uuvahti. Ja toi uuvahti. Nyt sinne menee kaveri. Toikin uuvahti. Ne syö tätäkin. Totta kai ne syö sitä. Ne syö kaikkea. Ne syö mun sormiakin, joo. Sitten jos sä näet tuota kakkaa, niin sä voit vähän pöyhiä tuota pintaa, että se kakka peittyy. Pitääkö niille puhua englantia? Sitä surkeeta pitää vähän katsoa, että saako se syötyä. Mitä? Ja tota? Tota pikkusta. Mä annoin sille juotavaa äsken, niin se virkistyi. Mitä tätä? Se on,
se on se, joo. Mä annoin sille juotavaa, niin se virkistyi. Että se ei ollut saanut juotavaa. Sille täytyy antaa nyt ruokaa ja juotavaa, niin sitten se virkistyi. Se ei ollut tajunnut, että mistä juomaa saa. Kysyt, et niin. Sä pelät mua. Mä koitin saada niitä pitää pysymään tossa. Mä koitin tota ja tota. No niin, nyt niillä alkaa kohta olla maha täynnä. Hän on sotkenut ne kaikki tänne. Lukee tulla tuohon. Katso. Mä voin ottaa vaikka tän. Ootas. Mä olen näin. Ai se on. Ai istua sun sormella. Niin. Okei, jos mä olen näin. Lähteekö se? Okei, se ei lähe. Okei, se koittaa myös. Sitten jos on sellainen tipu. No niin. Mä luulen, että ne on nyt niin töpinöissään tosta ruuasta. Kato, toi yksi kattoo sun kättä tuolla toi nurkassa oleva. Mikä? Toi tuon käden alla oleva, se katto sui kättä sillä. What? Why you eat? Why? Syöksä mun sormeen? Se varmaan luulee sua äitikana. Haluatko sä? Ai! Mitä vitsiä, nyt tulee karma. Okei, eli sä et. Odotan nyt. Odotan. Siitä kiinni. Näistä kiinni. Pysy olla. Ei. Ei liian oikein. Okei. No. Practice makes perfect. Okei. Nyt kun on noista jaloista tolleen, että sinne ei halua. Pystytkö jalat siihen? Tää nukahdat mun sormelle. Se nukahti mun sormelle melkein. Okei. Sitten voi koittaa uudestaan. Nyt se koittaa minun pois. Mä koitan tätä. No niin, se koittaa. Okay. Onks toi surkimus nyt tuolla juomassa? Joo. No niin, nyt se tajus sen. Ei se enää. Niin, mutta kävi ite siellä, meni ite siellä. Mä otan sun nuokastakin. Mä yleensä vaan silitän näitä, että juo. Että... Toi okay. Yksi kuikuttaa sun kättä tossa kautta. Mikä? Tämä? Niin.